saatiin tietää, että me tarvitaan artistille esiintymistekniikkaa. Eikä meillä ole mitään käryä, miten se toimii artistin ja tuottajan ja tekniikan kautta. Mut nyt me ollaan menossa ammattilaiset kysyä asiaa. Ja myöhemmin me mennään kysymään itse artistilta, miten se toimii. Se, että näin ei mulla hätä tänäkään. Be real, entä näin ei aika jää säätämään. Kätellä kun nähnääs, vältellä nää bämät mä. Jees, hei, kerro kuka sä oot ja kerro vähän teidän firmasta. Joo, mä oon Petteri Katola, alun perin Varkaudesta, täältä nykyään Tampereella asustelen ja oon toinen Ketola Group Oy:n omistajista ja perustettiin tämä firma veljeni kanssa vuonna 2012 ja ollaan nyt yli 10 vuotta jo tapahtuma-alalla pyöritty oman yhtiön kanssa ja toteutetaan ihan kaiken kokoisiin näköisiin tapahtumiin erilaisille artisteille, yritystapahtumiin, festareille, mihinkä tarviikaan. Niin toteutetaan teknistä palvelua sinne äänentoisto- ja valotekniikkaa ensisijaisesti. Nyt ehkä tällä hetkellä iso osa myöskin meidän firman toiminnasta niin on yhdelle bändille tarjoillaan kiertotekniikkaa ja se siellä kulkee mukana ja veljeni siellä kyseisen yhteen miksaina. Ja minä itse tässä meidän yrityksessä enemmän valopuolta teen ja kiertelen sitten tekemässä myös muille firmoille töitä, eli tehdään myös alihankintaa. Ja 16-vuotiaita oltiin silloin 2012, kun firma pistettiin läjää ja sillä tiellä ollaan. Okei, joo. Yes. Mä haluan tähän väliin kysyä, miltä tuntui lähteä niin nuorena tekemään niin tämmöistä omaa yritystä tai sitä toimintaa? No eihän se nyt silleen niin kuin helposti tietysti lähtenyt ja miettiä, että kohtuullisen niin kuin sanotaan tämä omaisuus, mitä tämä yritys hallitsee ja mitä tämä toiminta vaatii, niin se on aika kallista, että niin kuin siinä mielessä myöskin se taloudellisesti ei ollut ehkä niin itsestäänselvä sitten, mutta me oltiin niin kuin tehty näitä, meillä oli periaatteet selvät ja tunnettiin niin kuin alaa aika hyvin silloin, kun siihen, tai no miten nyt, tietysti sen ikäisenä ylipäätään voi mistään mitään tietää, mutta että sitä kautta sieltä niin meillä oli aika hyvä asiakaspohja heti alun perin ja päästiin siitä kohtuullisen helposti liikkeelle ja semmoista luonnollista kasvua ja isompia keikkoja, enemmän asiakkaita ja enemmän tavaraa varastoa. Ei ollut helppoa, mutta kannatti. Joo. No hei, sit mennään festareihin, niin mistä yhteistyö artistin kanssa sitten alkaa niin aluksi? No tekniikan tapauksessa täytyy tietysti muistaa, että yleensähän alustavia tai jopa ihan lopullisia tarjouksia niin kuin tekniikan toimittajilta järjestäjät kysyy jo kauan ennen kuin ollaan sen artistin kanssa missään tekemisissäkään. Ja hyvin harvoin ollaan itsessään artistin kanssa missään tekemisissä, vaan nimenomaan artistin jonkun edustavan tahon kanssa. Eli keikkamyyjät tai teknikot, jotka sitten on raidereihin yhteystietonsa jättäneet ja sitä kautta alkaa se yhteydenpito. Ja niin kuin kaikkein tärkein minun mielestä, mistä niin kuin aina pitää lähteä liikkeelle, on se, että tapahtumalla täytyy olla käsitys siitä, että kuka tämä esiintyvä taho on, onko se sitten artisti tai bändi tai sirkusta tai tanssiryhmä tai ihan mikä tahansa, niin täytyy ihan realistisesti tapahtumajärjestäjän pohtia se, että pystytäänkö me se fasiliteetti sille tarjoamaan, mitä ne vaatii. Ja sitten sitä kautta, kun on päästy sopimuksiin, sovittu nimenomaan nyt järjestäjän ja artistin välillä on sovittu kustannuspuolesta ja siis ihan alkaen niin kuin tarjoiluista ja setin pituudesta, että mitä tehdään, niin sen jälkeen sitten yleensä viimeistään me saadaan se viimeisin tekninen raideri ja sen kautta ruvetaan käymään sitä keskustelua. Eli tyypillisesti tämä on joitain kuukausia tai viikkoja ennen sitä itse tapahtumaa, jolloin meillä on tuo tieto. Ja jos siellä raiderissa jotain erikoista käy ilmi, niin käydään keskustelua sitten hyvissä ajoin ennen sitä tapahtumaa, että miten kukin asia hoidetaan. Ja ehkä
semmoinen vähän ylen katsottu asia monesti näin niin kuin omasta näkökulmastani tarkasteltuna on se, että tapahtumajärjestäjät joskus tilaa tekniikkaa tapahtumiin todella huonoilla tiedoilla tai jopa niin kuin ihan pahasti puutteellisilla tiedoilla, että sitten siellä ollaan oltu tilanteessa, missä on tullut semmoisia raidereita, että ei niin kuin 100 000 euroa ei riitä niin kuin siihen, että kun siitä ruvettaisiin keskustelemaan. Niin tuommoisten tilanteiden välttämiseksi tietysti niin toivoo sitä, että sen lisäksi, että järjestäjä on hyvässä yhteydessä sinne keikkamyyjään, joka sen artistin pystyy sinne sitten buukkaamaan, niin myöskin mitkä sopimuksen liitteenä on nämä tekniset tarpeet, niin ne käytäisiin ne keskustelut kaikkien osapuolten kanssa mahdollisimman ajoissa. Ja pääsääntöisesti se on mielellään paria kuukautta ennen tapahtumaa, mutta meillä esimerkiksi yleensä on niin kuin sopimuksissa pyyntö, että vähintään 2 viikkoa ennen tapahtumaa. Että siinä vielä pystyy sitten reagoimaan, jos sieltä tulee. Varsinkin alkukesän tapahtumat on pahoja, koska artisteilla yleensä muuttuu riderit just ennen kesää, jotka on niin kuin näitä loppukesän festareita varten tehty, niin ne hyvin usein tulee testaamaan niitä vähän niin kuin alkukesän keikoille, ja se on sitten semmoinen, että siellä saattaa tulla niitä ylläreitä, ja siihen pitää esimerkiksi aikataulutuksessa varautua ihan todella huolellisesti. Yes, mulla olisi kysymys, miten jos niinku artisti vaikka niinku peruu ja tulee uusi melkein samana päivänä, miten se vaikuttaa siihen teidän työhön? No yleensä siinä kohtaa ensimmäisenä alkaa semmoinen soittelukierros, että niinku soitetaan ensinnäkin kaikki henkilöt läpi, jotka siellä teknisessä riderissä on mainittu, ja varmistetaan ensinnäkin se, että kuka sinne ihan oikeasti on tulossa sitten, jos tulee tämmöisiä. En nyt äkkiä muista, olisiko meillä 1 tai 2 kertaa ollut niinku tämmöinen perumistapaus, joka olisi tullut niinku yllättäen. Mutta niissä monesti on sitten otettu puhelinkouraa ja ruvettu käymään läpi, että mihin pystytään. Ja ei ole kertaakaan jäänyt vetämättä keikka sen takia. Mutta se on sitä hyvä asia. Se on joo, ja se yleensä kyllä ymmärretään kaikilla puolilla pöytää sitten, jos tämmöinen tilanne tulee. Ja monesti siinä on sitten ehkä vähän normaali enemmän neuvotteluvaraa esimerkiksi vaikkapa niin kuin laitteistovaatimusten kanssa, että joilla voi olla ihan hillittömiä vaatimuksia, että pitää toimittaa niin kuin 60 000 euroa jotain valopöytiä tai muuta tämmöistä sinne, mikä on esimerkiksi ollut useammankin kuin kerran siellä raidereissa, että niitä ei Suomessakaan ihan hirveän montaa ole, niin niitä täytyy sitten lähteä aina jostain etsimään hakemaan, mutta kaikkea on pystytty tekemään ja välillä vähän itsekin yllättyy, että miten hyvin. Yes. No mitä tapahtuman näkökulmasta pitää ottaa tekniikassa huomioon? No ehkä jos nostaisi niin kuin 3 tärkeintä omasta mielestäni, niin tila ja tilan tarve. Että ei tule sitten niitä tilanteita, että johonkin niin kuin rekkalavalle halutaan työntää 13 ihmistä niin kuin esiintymään, että se ei vaan ole niin kuin mahdollista turvallisesti. Että täytyy muistaa, että näihin niin kuin tilavalintoihin ja niihin liittyy tosi paljon turvallisuusasioita. Ja ne on ehdottomia, koska ne tulee laista ja asetuksista. Esimerkiksi vaikka uloskäyntien määrä. Että niin kuin alkaen ihan siitä. Ja nämä sitten tuo monesti mukanaan tekniikalle tiettyjä rajoitteita. Että ei esimerkiksi, no mikä nyt tyypillinen on, niin tilan korkeus on semmoinen niin kuin kestohaaste monesti näissä vaariympäristöissä erityisesti. Että on vaikea saada esimerkiksi artistia näitä niin kuin taustakankaita ripustettua ja muuta tämmöistä, mitkä monilla on sopimuksen ehtona ihan, että pitäisi pystyä. Elikkä se niin kuin sen esiintyvän tahon täytyy olla siihen tilaan sopiva. Ja jos halutaan näitä tämmöisiä, voisiko sanoa niin kuin festariluokan bändejä, jotka tulee festarisetillä esiintymään jonnekin, niin ne vaatii ihan hämmästyttävän paljon tilaa. Ja
sitä ei pidä unohtaa selvittää etukäteen, että jos siellä riderissa on annettu lavan minimimitat, niin niitä ei ihan oikeasti pidä alittaa, koska ne on ainakaan niin kuin neuvottelematta ja tiedustelematta, että onko se mahdollista. Eli niin kuin toi tilankäytöllinen ja tilavalinta-asia on hirmuisen tärkeä ja oikeasti todella, todella huolellisesti selvitettävä asia ennen kuin, niin kuin ruvetaan yhtään mihinkään. Sitten toinen pointti on myöskin kestohaaste, on sähkön saanti. Siis, se, siis niinkin perusasia kuin ihan normaali sähkö, niin on välillä niin kuin lähes mahdoton niin kuin joihinkin paikkoihin. Että monet tämmöiset niin kuin baarit ja näin, niin niissä se on ihan ok, hyvin niin kuin hanskassa. Että sieltä löytyy niin kuin voimavirtapistorasioita, mitä nyt yleensä tarvitaan vähintään se 2 kappaletta, niin kuin 16 ja 3 vaihepistikkeitä. Että se on niin kuin ihan melkeinpä minimi, olipa tilanne mikä tahansa. Mutta sitten monesti on näitä tämmöisiä, vaikka jotain julkisten tiloja, jotain tämmöisiä niin kuin sali- tai ruokala-tyyppisiä tiloja, mihin halutaan viedä tapahtumaan, niin se voi olla, että siellä ei siis ihan oikeasti sä et saa mistään sitä sähköä riittävästi, että sä saat sen homman soimaan. Ja ollaan oltu monta kertaa siinä tilanteessa, että ollaan tiedusteltu asiaa, joo, on paljon sähköä. Sitten siellä on niin kuin ihan seinät väärällä ihan normaaleita pistorasioita, mitkä ei, niin kuin, ei riitä alkuunkaan siinä hommassa sitten, ja aivan valtava niin kuin kaapelisotku siitä, ja sitten loppujen lopuksi selviää, että ne on kuitenkin kaikki saman sulakkeen takana, niin ei siltä sitä tehoa saa irti kuitenkaan riittävästi. Niin sähkö on kyllä semmoinen, että sitä ei niin kuin riittävästi voi korostaa, että se tulee huolehdittua, että sitä sähköä saa. Ja se, että sitä saa myös niin kuin oikeasti turvallisesti sieltä, että sitä sun ei tarvii vetää esimerkiksi niin kuin näitä isoja sähkökaapeleita yleisöalueen läpi. Että se on myöskin semmoinen, ja kaikki generaattorihommat ja tämmöiset, niin on sitten ammattilaisten työtä. Että jos on oikeasti tilanne, että ei saada sähköä muuten kuin dieselistä, niin turvautua suoraan siinä sitten ammattilaisiin. Kolmas asia, mikä siihen sitten liittyy, niin on aikataulutus. Eli tekniikka tarvii aikaa ennen tapahtumaa, mikä yleensä muistetaan paljon paremmin kuin se, että se tarvii aikaa myös tapahtuman jälkeen. Eli purku yleensä on noin, no sanotaan noin, kestää 1/3 suurin piirtein siitä kasausajasta, tälleen karkeasti yleistettynä. Mutta sekin on tässä vuosien varrella havaittu, että ei ole mikään itsestäänselvyys, että tapahtumajärjestäjä esimerkiksi buukkaa sen tilan vaikka niin kuin yöksi. Jos meillä on iltatapahtuma, niin se, että sieltä ei olla välttämättä puolilta pihalla, jos meillä viimeinen setti alkaa niin kuin vaikka 9 illalla. Mikä sinänsä tuntuu ihan järkeenkäyvältä, kun näin tässä tätä keskustellaan, mutta se, että monissa paikoissa tilavuokra on sillä tavalla, että se on niin kuin kellon ympäri 24 tuntia, eli se on puolesta yöstä puoleen yöhön tavallaan, että sitten saattaisi joutua maksamaan vaikka seuraavasta päivästä lisää. Niin tämmöiset täytyy ottaa huomioon sitten myöskin siinä tapahtuma-aikataulutuksessa, että siinä jää kaikille riittävästi aikaa myös tapahtuman jälkeen. Yeah. Että yleensähän aika ajoissa pääsee kyllä paikkoihin, mutta sitten että siellä pitää pystyä olemaan myös sen verran, että se tekee järkevästi. Yeah. Järkevästi uloskin. Ei tarvii liikaa hikoilla. Joo, hei, näyttää silleen, että meillä tekniikka olisi isoin kuluerä tällä hetkellä, niin kerrotko vähän, että mistä eri osa-alueista se hinta koostuu? Joo, tämä on hyvin yleinen kysymys, niin kuin mullekin tulee paljon laskentarjouksia meidän firmassa. Ja se ihan ensimmäisenä se, mitä mä tähän sanon, että se tekniikka ja mitä se maksaa, niin se riippuu täsmälleen siitä teidän tapahtumastanne, eli mitä te olette tekemässä tapahtumajärjestäjänä. Ja jotta ymmärrettäisi se, että täytyy kyetä
fasilitoimaan se artisti tai se esiintyvä asia, mitä sinne halutaan, niin myös teknisesti järkevästi. Ja lähtökohtaisesti se hinnoittelu, mä en yleensä sano mitään, kun mulla on niin kuin tekniset riderit ja tiedot paikasta ja esimerkiksi henkilömäärä arvioitu, paljonko tulee kävijöitä ja sitten onko nämä esimerkiksi vaikka nyt tässä tapauksessa vaikka lapsia tai nuoria vai onko sitten niin kuin joku tämmöinen festarityyppisempi asia aikuisille tai onko ulkotapahtuma, sisätapahtuma, mitenkä paljon joudutaan niin kuin tavallaan rakentamaan infraa esimerkiksi, onko jotain niin kuin, no monissa tämmöisissä konserttisaliympäristöissä muun muassa on valotelineet, on roikkuu sieltä katosta valmiiksi, mitä voi hyödyntää ja tämmöistä, mutta sitten taas monesti baareissa ja tämmöisissä niitä ei ole, että kaikki tämmöiset. Mutta suurin osa ihan ylivoimaisesti ihan siitä kustannuksesta tulee työstä. Elikkä se on niin kuin työ maksaa Suomessa tyypillisesti paljon ja niin se, vaikka sitä koittaa kohtuullisesti aina katsoa näissä, niin kyllä siitä kummasti vaan niin kuin tulee ihan puhtaasti tunneista. Että monet tämmöiset niin kuin oikeat rideriartistit, niin ne vaatii sitten sitä teknistä tarjoilua sen verran paljon, että siihen puhutaan siis ihan yksiselitteisesti jo pelkästään sen roudattavan tavaran arvosta. Että se, että me viedään sinne niin kuin yksittäisiä asioita, joista jokainen maksaa tuhansia euroja, niin se tietysti tekee myös sen, että täytyy ymmärtää, että se on erikoiskalustoa, semmoista, mitä käytetään vain ja ainoastaan siihen. Ja se, että se nyt ainakin meidän firman tapauksessa, niin me toteutetaan kaikki niin kuin avaimet käteen -palveluna. Eli me hoidetaan kaikki sillä tavalla, että meillä ei tarvita muuta kuin osoittaa se töpseli ja näyttää, missä se on se lava ja avata ovet. Että me hoidetaan se teknisesti se kaikki muu. Yeah. Mutta se käytännössä siitä hinnasta sanotaan nyt niin kuin varmaan semmoinen 30% ehkä, niin riippuu ihan puhtaasti siitä, mitä siellä riderissä lukee. Ja se, että jos on tulossa vierailevia teknikoita esimerkiksi, jotka tarvii jotain tiettyä. Aika usein nykyään onneksi bändit kulkee muun muassa omien miksereiden kanssa, että sitten sieltä tulee se henkilö, joka käyttää, niin käyttää omaa laitetta. Mutta kyllä niitä aina säännöllisesti tulee tapauksia, jolloin sitten ruvetaan etsimään kamaa ympäri Suomea jotain todella tiettyä vehettä ja käydään sitten kuorma-autoilla hakemassa sitä jostain, että kyllä niitä on. Kyllä niin kuin on ollut niitäkin tapauksia, että on pelkästään yksittäisten niin kuin laitteiden vuokra on ollut niin kuin, oikeastaan siinä tapauksessa kahden laitteen vuokra käytännössä ylitti sen koko niin kuin tapahtuman budjetin, että tuota, puhuttiin tuhansista euroista, mitä oli pelkästään niin kuin se kahden kyseisen laitteen vuokra, mitä sinne tarvittiin. Että kaikki tommoset erikoisasiat tekee siihen paljon epävarmuutta siihen hintaan, mutta sehän on ihan yleisesti tiedossa, että niin kuin alueinfra ja lavatekniikka on kaksi kalleinta niin kuin osaa yleensä tämmöisissä tapahtumissa. Ja klassisestihan tilavuokrat yleensä on aika kohtuullisia ja tälleen varsinkin, jotka lipputuloilla tai esimerkiksi niin sanotusti tiskimyynnillä tarjoaa tiloja käyttöön, niin nehän on niin kuin todella hyviä ratkaisuja erinäisiin tapahtumiin, mutta se edelleen vaatii sen, että sitä tekniikkaa sinne tarvitaan ja ne on yleensä pitkiä päiviä. Ja sitten tietysti jos siihen tulee vielä kilometreinä päälle, niin jotain se polttoaine ainakin valitettavasti maksaa nykyään, että sieltä sitä hintaa rupeaa äkkiä tulemaan, mutta ehkä se artistivalinta tai mikä se esitys sitten onkaan, mitä halutaan siellä yleisölle tuottaa, niin se vaikuttaa kaikkein merkittävimmin siihen. Ja sanotaan, että jos ihan tälleen karkeasti, mikä nyt tuntuu, että niin kuin on toistuva teema, se, että jos bändi maksaa 5 000, niin se tekniikka on
1,5-2 tonnia, mikä ne tarvii semmoiseen niin kuin sanotaan alle 1,000 hengen tapahtumaan. Okay. Että täytyy muistaa budjetoinnissa aina se. Ja kannustankin aina tapahtumajärjestäjä siihen, että keskustelkaa, että jos teillä on niin kuin joku tekniikan toimittaja, jota olette vaikka käyttänyt tapahtumissanne ennen tai tiedätte, että voisi olla potentiaalinen yhteistyökumppani, niin ottakaa ajoissa keskusteluun mukaan, niin voidaan jo sitä budjettipuolta miettiessäkin niin tehdä näitä havaintoja siitä esimerkiksi, että onko joillain artisteilla vaikka ihan mahdottomat raiderit, että niin kun ruvetaan väkkärin niin kuin sohvaväristä lähtien määrittelemään, niin se joita on myös tullut vastaan, että niin kuin sinänsä ne on sitten semmoisia, mitkä yleensä tuovat sen niin kuin talouspuolen niistä tapahtumista. Yes. Ja miten sun mielestä saadaan niin kuin tekniikan osalta onnistunut tapahtuma? Olemalla ajoissa. Se on niin kuin se ehkä yksittäisin asia, että kaikki osapuolet olisi ajoissa. Monestihan tapahtumajärjestäjä ei voi vaikuttaa esimerkiksi niin kuin artistien ja keikkamyyjien asioihin. Ja kuten tuossa aikaisemmin puhuinkin niistä alkukesän keikoista ja niistä niin sanotuista festariraidereista tai kesäraidereista, niin ne on monesti semmoisia, että ne tulee niin kuin, ei nyt niin kuin ihan yllättäen, mutta melkein. Ja se voi tulla, että tänäkin kesänä oli tilanteita, että niitä raidereita tuli niin kuin samalla viikolla vielä, missä sitten tarkasteltiin, että miten sitä vedetään. Mutta jos kaikki on ajoissa ja tehdään yhteistyötä suunnittelussa jo ja siinä budjetoinnissa, niin silloin se ei ole pelkästään tekniikan kannalta onnistunut tapahtuma, vaan se on ylipäätään onnistunut tapahtuma, kun kellekään ei tule kiire. Joo. Oliko meillä muita kysyttäviä? Ei kyllä ollut. Tämä oli oikein hyvä tyhjentävä vastaus. Yes. Kiitos sulle. Saatiin haastatella sua. Kiitos haastattelusta. Yes. Saatiin vähän vinkkiä, että miten artistin yhteistyö toimii tekniikan osalta. Jep, ja nyt me päästään haastattelemaan itse artisteja, kuinka kuuntelee hänen fiiliksiään ja kuinka tapahtumaa ja artistit tekee yhteistyötä. Vähän jännittää, kun päästään haastelemaan. Että! Mitäs liikkoja täällä? Jee! Yes, sä olet just kerran puhut tästä. Kyllä vain. Minkälainen fiilis on? No aina keikan jälkeen on hetki silleen, että ei niinku tiedä mitä tapahtuu, mutta nyt alkaa vähän sille sisäistää. Oli kyllä tosi, keikka oli 5/5. Kuopiossa oli ihana ilmapiiri, ihmiset oli energisina ja ei voi muuta kuin vaan sanoa, että hemmetin hyvä. Yes, hyvä. No hei, miten sitten, minkälainen on sun mielestä niin kuin onnistunut artistiyhteistyö sitten niin kuin tapahtuman ja artistin välillä? No mun mielestä ehdottomasti niin kuin se vastaanotto ja se hostaaminen ja tavallaan, että siellä on porukkaa, joka tietää mitä tehdä. Oikeasti pakko sanoa, tosi usein just festareillakin on vaikka ihan niin kuin järkkäreitä. Ne on kuitenkin yli ensimmäiset tyypit, jotka artisti ja sen crew tapaa, kun tulee portilta ja tälleen, niin kyllä ne harvoin tietää oikeasti asioista. Okay. Me ollaan aina tosi pöyristyneitä. Mun mielestä se on niin kuin se, että siellä on osaavaa jengiä, hyvä ilmapiiri ja niin kuin, että on kaikki riderit kohillaan, omat toiveet. En mä tiedä, mun mielestä tärkein on se niin kuin hostaaminen ja se, että saa niinku tervetulleen fiiliksen. No niin. Yes. Minkälainen sun mielestä on sit hyvä tapahtuma? Hyvä tapahtuma? Kyllä mä sanoisin, että se niinku lähtee siitä niinku järkkäämisestä, että on tavallaan, kaikki on silleen niinku helposti, tavallaan niinku, että on selkeä juttu, että on hyvät järkät, kaikki liput, kaikki, ehkä niinku ilmapiiri. Tosi hyvä kysymys, mikä on niinku hyvä tapahtuma? Hyvä musiikki, ehdottomasti. Joo. Niin. No oli ehkä ensimmäinen. Joo, mieleen. Ne kelpaa oikein. No sitten näin tapahtumia kierrellessä, niin päätätkö itse, että mille keikoille sä meet? No mulla on onneksi keikkamyyjä, joka siellä tekee päivät pitkän duunia ja soittelee mestoihin. Ja no käytännössä se on, niin keikkamyyjähän niitä keikkoja myy. Ja totta kai mulle aina sit, niin kun tulee hyväksyntää listaus, mitä on. Että, mutta totta kai mullakin on silleen, että mä voisin olla keikkamyyjällä, että hei, mä haluun tonne keikan. Että saa totta kai toivoa. Mm. Kyllä se on enemmänkin se niin kuin keikkamyyjä. Mä luotan siihen, että se tekee tavallaan duuninsa. Okei. Okay. Joo. Yes. Miksi
artistille varataan faktorille niinku sapuskaa tai tämmöseen? No se on tosi tärkeetä, että tulee semmonen niinku, mulle ainakin, että tulee semmonen kotoisa fiilis, koska oikeesti keikkailu ja se niinku just se parituntinen ennen keikkaa, mitä mekin aina tullaan sitten tänne festareille, niin tosi jännittää ja muutenkin. Ja sit se on ihanaa, että se sun oma tila on semmonen, että se on vähän niinku hima. Sit siellä on niinku jääkaappi, millä sä voit mennä ja siellä just meidän omat toiveet. Mullakin just vaikka Gatoradeen, mikä on tosi tärkeä, että keikan jälkeen voi heti ottaa. Se on ehkä niinku se, että on silleen vähän niinku tulis himaa. Joo, ihanaa. Joo ja hei, siis sä teet tosi paljon niiden kriittää keikkien jälkeen, niin tota, miten sä jaksat? Tai niinku... Se on mun mielestä tavallaan, se on osa työtä silleen, että mä oon one of those tyyppejä, että niinku fanien takia mä pystyn tehdä tätä. Niin varsinkin tommosissa, niinku, totta kai ei aina pysty olla klubikeikolla tai festareilla, ei aina kerkeä, mutta ehdottomasti aina jos on joku S-keikka, siellä on ihan niin pikku prinsessoa, niin kyllä mä niinku haluan mennä, koska mä tiedän itse, mikä fiilis. Mä oon nähnytkin se, että jengi tuli kyynelehtiin siinä, että miten merkittävä juttu se voi olla jollekin nuorelle. Niin. Mut niin, että se on kyllä niinku osa työtä, että se tavallaan. Kyllä. Totta kai mä moikkaan hitsin mun ämmiä ja prinsessia ja kaikkia. Ja siis nuorten näkökulmasta se on tosi tärkeää. Ja nuorisotapahtumissa on tosi tärkeä asia. Ei, ehdottomasti. Ja mä toivon just, että muutenkin sallittuja keikkoja pitäisi olla paljon enemmän. Kyllähän se usein niin klubeihin painottuu. Niin. Et niitä pitäisi kyllä olla, koska mä rakastan mun ihania nuoria faneja. Ihanaa, että todellakin. Hei, sä mainitsit se ilmapiiri, että minkälainen sun mielestä on hyvä ilmapiiri? No tälleen vaikka esiintyjän näkökulmasta, niin kyllähän se totta kai lähtee yleisöstä. Mun mielestä se on, esimerkiksi täällä oli tänään niin tosi ihana, just biisi loppuun, niin jengi oikeasti kannustaa ja muuta. Kyllä se niin kuin yleisö ja sitten täällä backerilla totta kai niin kuin kaikki nämä, täällä on paljon niitä henkilökunnalla on järkkäreitä ja roudareita ja hosteja. Niin tavallaan se lähtee kaikki niin kuin ihmisistä ja siitä, että onko ne niin kuin kivoja ja hymyineekö ne. Se on kyllä niin kuin tärkein. Ja sitten ehkä mä voisin kuvitella, no jos mitä kun mä mietin itteen, niin jos mä oon tapahtumassa jotain festareilla, niin kyllä se on, siis ihmisistähän se hitsi lähtee. Me hymyillään, jos toinen hymyilee, niin toinenkin. Ja silleen me. Okei, kiitos sulle, kun saatiin tulla haastattelemaan sua. Totta kai. Ja kiitos. Toivottavasti päästään vielä keikalle. Eks niin? Kyllä. Ah, jo tuttui naamoja, niin nähdään, missä me nähdään seuraavaksi. Nimenomaan. Ihanaa. Hei, kiitos. Oh my god, miten siistiä oli jutella Etankaa tapahtuman tekemisestä. Nyt siis oikeesti konkreettisesti tajuu, että mitä tarpeita artistilla ja tekniikalla on. Ja siis nämä Etan ja Petterin kertomat asiat niin kun vaikuttaa ihan älyttömästi siihen, että tapahtumasta tulee sujuva. Kyllä, niin ei tarvii juosta pää kolmantena jalkana, kun on saanut niin hyviä vinkkejä, mitä kannattaa hoitaa etukäteen. Minna. Koko squad, me kaikki annetaan, jos sulla on asiaa, niin turha tulla valittaa. Koko squad, me kaikki annetaan, jos sulla on asiaa, niin squadikalle hoidetaan. Nuori poika näki näyn, nuori poika bagi täyn. Oh oh, wo oh, ne puhuu väärin siitä, mitä se tekee.